Tässä videossa sanotaan tosi monta kirosanaa. Hei, se on Jusu täällä taas. Tänään me tuhotaan Mario Maker 2 taas hyvin vaikeita tasoja. Mä tiedän, että ketään ei kiinnosta, kun mä pelaan Mario Makeria. Mutta mä haluan pelata Mario Makeria, joten mehän vittu pelataan Mario Makeria. Vedetään vaan yksi ekspertti. Mulla on täällä menossa tämmönen, mutta mä en eksinyt pelaa sitä, kun noi easyt on niin helppoja. Highscore 2. Mä oon pelannut tätä tasan 2 kertaa. Ja mun highscore on 2. Joten ei odoteta mitään ihmeellistä, vaan sitä, että mä hermostun. Luigi's Unfitter. Juh. Miksi täällä on näin paljon? Tietysti nämä on kaikki semmoisia, mitä ei voi tappaa tällä. Fireflowerilla, mikä me ollaan saatu. Ok, mun pitäis ruveta varmaan keskittymään tähän, mitä vittua. Hui. Oi, tää laava nousee. Mut tässä levelissä on paljon kolikoita, eli me saadaan helposti one up. Nyt me keskitytään. Ja siis tosta Fireflowerista ei oo mitään muut hyötyä kuin se, että ei kuole välittömästi. Koska... Toi on hyvä stratsi. Ja mä unohdin ihan täysin, että tuolla on tommonen vammanen. Noni. Me ollaan saatu jo yksi vanappi, jos me ei nyt kuolla, niin tää olisi okay. Se oli virhe. Ei enää sinne ove. Oi, täällähän on laava jo korkealla. En mä edes tajunnu. Mä yritin työntää sitä eteenpäin sitä shellia. Joo, tää tulee meneen tälleen täysin päin vittua. Tää koko paikka. Ainakaan me ei otettu hittiä tosta keharista tällä kertaa. Ja sieltä tuli aurinko. Ok, nyt totiset lasit päähän. Nyt otetaan tää tosissaan. Ei, mä unohdin. Miten mä unohdan joka kerta, että tuolla on toi? Tää on vaan siitä vammanen taso, että täällä on niin vähän tämmöstä paskaa. Tämmöstä turhaa paskaa. Niinku, mikä on ton hitboxi? Alittaan tää. Aha, sieltä tulee aurinko. Mä unohdin taas, että tuolla on toi vammainen kusipää, mutta onneksi... Miksi mun hyppynappi ei toiminut? Mitä vittua? B ei tehnyt yhtään mitään. Ok, boomer. Noni. Toi. Sitten työnnetään se sinne. Ja sitten varotaan sitä. Varotaan kaikkea paskaa. Mitä tuolta tulee päälle? Mitä vittua? Mitä vittua? Noin, sitten tulee sieltä kohta takas. Noin. Varotaan sitä mulkkua. Varotaan näitä mulkkuja. Aha, no sitä mulkkua me ei varota, mutta ei se haittaa. Pikku vikoja. Sitten me koitetaan tästä saada ovelasti joku. No eipä yritetäkään. Eipä ollutkaan. Miten mun pitäisi diilaa ton kanssa? Tää ei oo hyvä. Jos me vaan lähetään vittuun. Ainakin me edetään. Onneksi täällä on näin paljon kolikkoa, mutta meillä on toi 3 elämää kyllä jo. Tuolla olisi Flower. Mahtavaa. Toivotaan, että tää nyt ei oo ihan hirveen pitkä. Koska tää on aika perseestä. Ai niin, mä unohdin, että tulee tuota laavaa. Meitä edes genostoi chain jumpi, koska... Toi on ihan vittu vaikea hyppy päästä tommoseen yhden korkeeseen koloon. Ja mihinkään näihin ei tee lämää toi Fireflower. Noin. Ja äkkiä tuun. Toi kohta alkaa mennä hyvin, mutta tää on ihan perseestä tää koko loppupaikka, et... Juh. Ja sit yritetään pitää semmoista pientä hoppua päällä, et... Okei, meillä on kuolemattomuus, mennään vaan. Ei oo enää. No tää oli onneksi aika helppo kohta. Ja yritetään mennä tosiaan taas vauhtilla, koska sieltä tulee sitä... Nyt niin lujaa kun pystyy.
Okei, okay, chain jump. Panu brrrr. Pystyykö tuolla tekee mitään? Ei. Me ei niinku... Nyt me kuollaan. Häh. Brrrr. Niinku... Mitä pitää tonne kuulus päästä? Noniin, eli mennään heittämään yksi ekspertti syy läppä. Mutta tää on Japanista tän tason tekijä, niin eiks sen kuulus olla älykäs ja meiltä loppuu jo aika. Joo, ei... Mä en oo tuhlaamassa mun elämiä speedrunniin, että 10 sekuntia aikaa. Se on aivan varmasti joku tiukka, vammanen pissapaska. Tää on myös short and sweet, mutta tässä ei... Ei oo hirveen pitkä aikarajoitus, mut mä en myöskään tykkää vesitasoista. Ja me toivotaan, että täällä ei oo hirveitä kalaspämmiä, koska tää todellakin näyttää siltä, että täällä on helvetin moista kalaspämmiä. Mä en muistanut... Oi! Pystyykö tätä jotenkin jostain skippaa vähän? Olisiko täällä jotain... Ei ollut lähellä. Ei ollut lähellä, ei ollut. Oi! Okei, okay. Eli keskeltä. Reaktioajat 5.05. Ei ollut 4.04, oli 5.05, kun oli vielä huonompaa. Noni. Sitten vaan varotaan noita. Oi! Okei, okei, okei. Miksi toi ampu vaan... Miksi se ampu tolleen noi kolme? Ei tullut samaa aikaa. Okei. Okay. Jusu, keskity. Jusu. Nyt meillä ei ole varaa pelleillä näin. Ei. Okei. Okay. Pitää odottaa, että ne tulee vielä vähän alemmaksi. Ok. Ja se oli keskellä. Ok. Mä näin jo maalin. Rikotaanko me meidän kahden ennätys? Ei, jos mä en osaa valtsamppaa. Mä tiedän, että ne, jotka on pelannut Mario Kela, että olisi paljon helpompaa kuin mitä on, mut... Mitä paskaa? Älä sano, että toi paska nousee. Jep, se nousee. Kuin korkealle se nousee? En tykkää tästä. En nauti. Aha. Joo, ja siinä pitää mennä niinku seinästä ja tonne oikealle. Mä en ois halunnut kuolla tossa kohtaa. Hei hökäle, keskeltä. Ei kala. Painu helvettiin kala. Kala. Ensimmäinen kala. Nyt se lähtee järveen takaisin. Kala, kala, kala järveen. Semmonen kala. Ei, mä unohdin, että se ottaa ton piikkipallon. Ei mitään hätää, bro. Ja tässä piti vetää ihan tossa ja... Noin. Tää oli varmaan turvallista aluetta. Ei. Joo. Mutta kun mulla ei ollut aikaa reagoida. Mutta siitä vaan hypätään pikkusen suoraan. Ja päästään. Ei! Ui. Ui, ui. Mä unohdin taas, että silloin se on piikkipallo. Syy. Kehitysvamma. Mä unohdin joka runilla, että silloin se on piikkipallo. Mun älyllinen toiminta ei riitä. Ja sitten se oli tässä ihan tohon. Tästä tonne. Ja täällä. Näiden jäiden jälkeen semmonen varovainen tiputus ja helvettiin! Niin! Tuun täältä. Toivotaan, että tässä alla on maali. On. Ja
tuli sieltä yksi vanappi. Hei, me voidaan silti viittaa meidän kahden rekordin saamalla 3. Ja me ollaan jo puolessa välissä meidän rekordiin. Eli tää oli hyvä. Tää on helvetin. Vittu mä oon paska pelaamaan. Kattokaa, 1. Wow, 1. Joo. Tää vaikuttaa kivalta leveliltä. Ai niinku Mari kolmosessa ei voi walljumppaa, eli me ei edes yritetä semmoista. Pystyykö tässä ground poundaa? Ei pysty. Syy, vanha Mario-peli. Noni, aha, täällä on 6 päitä. Mä en noista yhtään tykkää. Se on hyvä, että niitä on. Mä en myöskään näistä erityisesti tykkää. Tuleeko ne tosta putkesta? Tulee. Ja. Hei, checkpointti. Brrrr. 4 ovea. Onks tää joku, joo tää on joku redcoinin juttu. Oiskaan tossa ollut power upia muuten. Ois. Onks tässä vaan kolikkeen? Oi, vanappi. Okei. Okay. Se oli hyvä, että me käytiin tarkistamassa noi siis. Oli äärimmäisen hyvä, että käytiin tarkistamassa ne siis. Kumpaan suuntaan punainen meni? Miten me päästään ton yli? Mikä hyppy? Okei, okay, ei ollutkaan niin vaikeat kuin mitä mä olisin kelannut. Brr. Mä vihaan näitä vammaisia. Näissä on... No, mä en tiedä Mario kolmosessa, mutta näissä tuntuu usein olevan toi hitboxi ihan... Brr. Vammainen. Jei! Ja sitten tänne. No tässä on hyvä, se tallentaa aina. Ei kun itse asiassa eipä tallennakaan, koska siellä ei ollut sitä toista checkpointtia. Muuten se tallentaisi aina, että me ollaan käyty tuolla vammasta. Voi taas näitä... Brrrr. Hyppyvammaisia. Mä en näistä yhtään tykkää. En tykkää yhtään. Me ollaan aika lähellä vanappia näiden kolikkojen kanssa, dope. Mikä auttaisi huomattavasti. Ja pääsemme tänne ylös. Power up. Mhm. Okei, okay, älä. Joo, hyvä. Ei tarvinnut reagoida nopeasti ja hyppää mihinkään. Onks sä... Halo? Mä just kelasin, että hyppääks sä sit sivulle. Vai mikä juttu? Kyllä tästä kun... No, just kun pääsin kehumaan, mutta sitten kun... Vähän lämpiää, niin... Homma helpottuu huomattavasti. Mitä helvettiä. Sit yksi vielä. Ja nyt jos saatais uusi power up, please. Toivottavasti edellisestä ovesta voisit hakea, mut sit pitäis käydä se koko challenge kokonaan läpi. Ja mä en halua tehdä semmoista. Meillä on jo 2 one-upia. Ai niin, kun noi tiputtaa ne. Mä just rupesin kelaa, et vittu tiputtaaks noi. Hei, irti. Tuu. Mä en tykkää tästä yhtään. En sitten yhtään tykkää. Voit sä tiputtautua? Vai pitääks mun hyppää sun yli? Mä tykkään kuinka tää on huomattavasti vaikeampi kuin se edellinen, mutta tää menee huomattavasti paremmin. Mä en ole vielä kertaakaan, mä en tiedä miten. Päästääks me sit maaliin? Bruh. Me saatetaan rikkoa meidän rekordi. Kuka tietää, mikä on seuraavan tason nimi. Voi vittu, jos nyt mä kuolen, niin sit lentää kyllä näppis seinälle. Noi. Hei, 3. one-up. Dab. Se oli däppäämisen arvosta. Juu, mä ennätään sille like, koska mä voitin sen. Tuolla on Yoshi-puku. Miten saa Yoshi-puvun Mario Makerissa? Niin, ja my brain not work so good. What's your head? Okay. Okei, siinä ei ollut vielä mitään. Okay.
Aha. Legit retard moment. Aha. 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 Ja se hyppää sitten noin reilusti yli. Vittu toi on vaikeeta, kun näissä niin kun se hypyn pituus vaihtuu niin paljon, niin mä en pysty muistamaan sitä. Ihan vammasta. Koht loppuu rekordaustila, mutta sitten me ollaan vaan kuoltu tää. Mä en vaan jaksa laittaa webcamia takaisin. Syy. Empt. Näin. Ei. Aha. Siihen loppui videokuvaus. Mä laitan nämä vahingossa uudestaan päälle, mutta ei genos. Tää on nyt vika yrtsä, eli yritys. Ja jos ei onnaa, niin sitten ei onnaa vaan. Hui vittu. Joo, ei onnaa. Hyvä.